No niin. Tässä meillä on Mavic-laukku. Aika pieni. Ja kompakti. Valitettavasti mulla ei nyt ollut 4 akkua, että se on kaikki näyttää, mutta siis tänne sivuun saa akun. Kuten kuvasta näkyy. Eli tänne saisi vielä yhden. No mitä kaikkea tähän laukkuun sitten mahtuu, niin lähdetään purkaa. Eli kannassa täältä löytyy varapotkurit 4 kappaletta. Vaan tulemaan ulos. Tämä on aika varsinainen tilaihme tämä Mavicin pieni laukku. Sieltä tuli varapotkurit. Pistään tuohon. Sitten otetaan kansi auki. Ja täällä on sitten jos puretaan ensin tuolta ylhäältä. Muistikorttiadapteri ja pari lisämuistikorttia. USB muistikorttilukija. Mallia Navionixin tämmönen pieni koneen kylkeen lykättävä näppärä läppärin ja tuommoisen touchpadin tabletin kanssa. Sitten on pussi, missä on vaihtoehtoiset kaapelit. Ja myöskin USB-kaapelit mahtuisi tänne ylös. Ne nyt ei ole mukana tällä hetkellä täällä. Jotenkin mahtuisi sinne. Sitten meillä on tietty mavikki. Nyt tämän demoamisen takia valitettavasti kävi niin, että ei ole, ei ole kaikkia akkuja paikoillaan, eli tähän olisi hyvin saanut komeasti yhden akun. Yksi akku olisi saanut olla Mavicissa paikallaan. Yksi akku siis täällä, yhden akku olisi saanut tänne. Mitä nyt ei ole, täällä on akku. Noin. Sieltä tuli akku. Sitten on tietty ohjain. Ohjaimesta sen verran, että tarttis mun mielestä tässä saisi olla jonkunnäköinen suoja tehty jostain vaahtomuovista, josta noin tikut menis vähän kauniin. Nyt sen joutuu asettelemaan tälleen vähän niin kuin kulmittain, ettei noin tikut töki tuohon väliseinään, että sen verran ahdas tää on. Mut se mikä on positiivista, tänne pohjalle mahtuu taas, yllätys yllätys, yksi akku tämän ohjaimen alle. Ja sitten on toi puoli purettu. Sitten tänne sivutaskuun, niin tänne saadaan ihan komeasti menemään tää USB-hubi, mikä on itse asiassa näppärä paija. Törkätään tohon. Akku pieli. Ja tuosta pistetään noin. Ja Sonin puhelin lähti lataamaan. Eli voidaan käyttää kenttälaturina, ottaa virta Mavicin akusta ja ladata lähetin ja tarvittaisiin kännykkäkin, jos ei mitään muuta vaihtoehtoa ole. Noin. No, se saa olla siinä. Tässä on itse asiassa aika reippaan kokoiset portitkin. Tää on tää laturi, niin 2+2 ampeeri, eli 4 ampeeri saa yhteensä ottaa ulos. Et saa kyllä kännykän ladattua. Sitten täällä on tää lataushubi.
niin saa kaikki ne 4 akkua, mitkä itse asiassa Flymore Combos tulee 2 akkua, plus koneen mukana tulee 1, eli Flymore Combo paketissa on yhteensä 3 akkua. Yhden voi ostaa vielä lisäksi ja sekin mahtuu tuohon laukkuun mukaan. Niin on äärettömän tehokas, näyttää tältä. Nyt 2 akulla. Ja tulisi pari lisää tuohon. Ja sitten tänne mahtuu vaihtoehtoisesti jompikumpi, joko autolaturi tai kotilaturi, mutta molemmat ei mahdu. Eli jompikumpi laturi täytyy jättää pois. Ja sitten kannattaa miettiä, että mikä se käyttötarkoitus tai latausmahdollisuus siellä matkalla on, koska tämä autolaturi on itse asiassa aika raju. Täällä ilmoitetaan ulostuloksi 13,05 volttia ja 6 ampeeria. Kun taas Mavic Pro mukana tuleva kotilaturi, joka on itse asiassa sitten kooltaan huomattavan paljon isompi kuin mitä tämä matkalaturi. Mutta valitettava tosiasia on se, että tästä kun katsotaan, niin 13,05 volttia ja 3,83 amperia. Eli alle 4 amperin laturi versus 6 amperin laturi. Eli sanomattakin on selvää, että toi matkalaturi on huomattavan paljon nopeampi kuin tää kotilaturi. Tän kotilaturin kanssa tulee aika siinä hippadippa, että se mahtuu tonne hubin kanssa, mutta kyllä se sitten mahtuu. Tosiaan kun koeroa on sit näin paljon siitä huolimatta, niin johtuen matalemmasta tulojännitteestä, niin on saatu puristettu aika pieneen tilaa tehokas laturi. Et toihan on sitten niin kuin, no en jaksa nyt ruveta laskemaan mitä siitä watteina tulee, mutta watteisiin on huomattavasti enemmän. Kun kotilaturi sanoo, että max output poweri max 50 wattia, sanotaanko tästä, ei, tää lukee vaan amperimäärät. Tässä ei lue wattimäärää, mutta tuo nyt on helppo laskea. 13 volttia kertaa 6. 60 ja 78 wattia. Noin palkkia. 50 wattia, 78 wattia. Joo. Eli tämän verran mahtuu romua tuohon laukkuun. Vielä jos kokeillaan nopeasti pakata kaikki takaisin, niin Nyt tää laukku jää aika paljon itse asiassa tyhjää, kun täytyy huomata pari lisää akkua, mutta heitetään tuohon Mavickiin nyt ensin tosta. Yksi akku. Sitten heitetään yksi akku heti suoraan kättelyssä tonne pohjille. Sitten heitetään toi Mavicki akkuineen päivineen tohon. Sitten laitetaan toi multihubi tonne pohjalle. Sitten pistetään toi autolaturi tonne. Tää vaatii pientä taiteilemista, että nää saa kaikki tänne. Mut kyllä ne tänne menee. No, täällä on nyt sit vielä taas noin. Auki niin menee vähän mukavemmin. Noin. Nyt on laturit siellä.
Pistetään se radio sinne. Noin. Tässä olisi tosiaan olla nyt tikkujen kohdalla joku suoja, ettei ne painaa, mutta se on pakko pistää tälleen. Niin kuin vinoon tämä tänne. Sitten noin. Ylimääräiset keipelit tonne. Muistikortit tohon. Muistikortit USB-adapteri tohon. Toi tonne. Kansi kiinni. Toi tonne. Sitten nämä varapotkurit. Kyytiin tonne. Joka toinen toisin päin menee aika mukavasti tonne sisään nämä kaikki. Noin. Vetoketju kiinni. Laukku kiinni. Ja paketti on siinä. Aika köykäinen kompakti. Mukava paketti. Vielä saisi tosiaan nyt sit. Sisällä on kaksi akkua. Tuohon saa vielä yhden. Tuohon yhden. Eli reissupaketti saa nippuun. Kaiken kaikkiaan. Kone, radio, neljät potkurit kiinni koneessa, neljä varapotkuria, neljä akkuu, lataushubi neljälle akulle. Ja nyt tää USB-lataushubi jäi tähän kouraan, mutta tämä voidaan nyt vielä heittää joko heittää se tänne, taikka sitten se voidaan laittaa tuonne sisäpuolelle tuonne kanteen. Tännekin se mahtuu. Noin. Se on siellä. Kansi kiinni. Niin tota noin. Hiukan tekee ahdasti. Mutta mahtuu. No. Se on siinä. Eli kyllä siellä nyt muutaman päivän vaellusreissun pärjää. Jees. Siinäpä nuo tärkeitä.